taitoluistelun Finlandia Trophy. Kansainvälinen luistelukilpailu jatkuu täällä Espoossa. Vielä tänään sunnuntaina tervetuloa mukaan. Tänään naisten vapaa-ohjelma ja jäätanssin vapaa tanssi, joten suomalaisittain jännitettävää riittää. Mutta palataan ensin valmennuspäällikkö Satu Niittysen kanssa hieman eiliseen. Positiivista myönteistä virettä saatiin vihdoin miesten taitoluistelun. Roman Kalai onnistui eilen ja oli jotenkin ihan erilainen itsensä jäällä kuin aiemmin. Mitä itse tuumit Romanin suorituksesta? Oli tosi ihana katsella Romanin luistelua eilen. Siinä alkaa näkymään semmoinen hyvä, vähän pidempi harjoittelujakso. Ja nyt se näkyy siellä kilpailuissa. Hän aloitti vahvasti Italiassa alkusyksystä ja onnistui täällä myös vapaa-ohjelmassa. Tosi hyvältä näyttää. Romanista on jo jonkun aikaa odoteltu sellaista suomalaisen miestaitoluistelun tähteä. Mitä se vielä nyt vaatisi, että sinne esimerkiksi Euroopan 15-10 tienoille nousisi? No siitä ei varmaan kaukana olla, jos hän saa onnistumiset molemmissa ohjelmissa kisoissa. Että kyllä mekin uskotaan, että se ei kaukana ole. Tietysti maailmankärkeen sitten toivotaan, että neloshyppyä voitaisiin harjoituksista saada sitten jossain vaiheessa sinne kilpailuohjelmiin. Tiedätkö, onko Roman jo neloshyppyä kokeillut? On toki, kyllä sitä on harjoiteltu jo harjoituksissa, mutta se vaatii vähän aikaa, että voisit kisaohjelmaan sen laittaa. Eli yksinkertaisesti harjoittelun kautta se itsevarmuus ilmeisesti on löytynyt ja se sitten tulee vähitellen suorituksiin. Joo, kyllä se on juuri näin, että hyvän harjoittelun kautta tulee hyviä onnistumisia kilpailuissa, et ei se onnenkantamoista ole. Suomalaisnaiset pääsevät sitten myöhemmin tänään jäälle vapaatanssissa ja vaikka Viveka Lindfors ja Emmi Peltonen ovat vielä poissa kauden avauksesta, niin hienosti nuoret suomalaiset ovat täällä kantaneet tuota vastuuta. Mitä tuumit naisista? Oli loistava lyhyt ohjelma meidän naisten joukkueelta. Jenni onnistui hienosti, kuten meidän juniori-ikäiset muut naisluistelijat. Tämän aamun harjoitukset näytti myös tosi vakuuttavalta. Et toivottavasti se hyvä harjoittelu sieltäkin saadaan tänään tuonne kilpailutilanteeseen, että pääsisivät näyttämään mitä osaavat. Jenni Saarisella on myös ollut vuosien varrella paljon loukkaantumisia ja sairasteluja. Kuinka tärkeää hänelle nyt olisi kivuta sinne ihan kärkeä kohti ja saada onnistuneita suorituksia? Varmasti se on tärkeää ja hän itse asian tiedostaa hyvin ja on tehnyt nyt huolellista työtä, että se tavoite onnistuisi. Ja nyt hän on jo kyllä hyvin lähellä sitä omaa tavoitettaan ja varmaan pyrkii vieläkin pidemmälle. Näyttää hyvältä. Mikä sinun mielestäsi Jennillä on se asia, mikä on löytynyt? Varmaan kokonaisuus on saatu nyt hyvin hallintaan. Luistelullisesti Jenni on taitava, ilmaisullisesti ja nyt myös ne vaikeat hypyt on jälleen siellä ohjelmassa. Et siellä on aika lailla kaikki asiat löydetty nyt kohdalleen. Ensin päästään kuitenkin seuraamaan jäätanssin näyttävää vapaatanssia. Siellä uusi suomalaispari Juho ja Juka. Mitä tuumit heidän suorituksestaan rytmitanssissa? Se oli varsin onnistunut kokonaisuus. Oli kyllä, alku lähti erittäin hienosti liikkeelle ja sitten tuli se harvittava kaatuminen sinne loppupuolelle tanssia. Niitä sattuu. He ovat kuitenkin hyvin vasta oman yhteistyönsä alussa. Ihan ymmärrettävää, että välillä näinkin käy. Toivotaan, että nyt vapaatanssi tänään sujuu sitten virheittä. He ovat saman valmentaja-alaisuudessa Maurizio Margaglio kuin Turkkila Vers-Luis, joka sitten palaa myös jossain vaiheessa jäälle toivottavasti pian. Kuinka tärkeä asia se on, että on kaksi paria kirittämässä toisia? Se on erittäin tärkeää. Saattaa käydä niin, jos pari on yksin, että semmoinen näkökulma katoaa vähän siitä tekemisestä, ei ole sitä vertailukohdetta siinä arkipäivässä, niin se on erittäin tärkeää, että he sitten pystyvät yhdessä reenaamaan ja kannustamaan toisiaan. Kiitos Satu. Lähdetään vähitellen nauttimaan tuosta jäätanssin vapaa-tanssista ja selostamossa on jälleen Tarja Ristanen. Jäätanssin Finlandia Trophyn 9 osallistuvasta parista ensimmäisinä jäälle liukuvat Unkaria edustavat 21-vuotiaat Emily Monaghan, Ilias Furati. Vapaatanssin vaatimukset eivät ole viime kaudesta muuttuneet ja viime kaudella
tuli näitä uusia koreografisia elementtejä, joista parit voivat valita. Näin olivat tehneet myös unkarilaiset heti tähän alkuun tuollaisen liukuvan koreografisen liikkeen. Askelsarjoja vapaatanssissa on 2. Toinen luistellaan näin otteessa. Tutut Twissel-sarjat tässä unkarilaisilla. Koreografinen askelsarja luistellaan näin poikkikentän suuntaan. Nostoja parit voivat valita vapaatanssiin vähän erilaisina yhdistelminä, lyhyempinä tai sitten harvempana pidempinä nostoina. Tässä suoraan liukuva nosto. Tähän tanssinostoon päättävät Unkaria edustavat Monegen Furati. Freddie Mercuryn säveliin tanssittu vapaa tanssi. Tässä tätä vaihtelevuutta jäätanssin vapaatanssiin lisäävää koreografisten liikkeiden sarjaa. Jopa noin jäällä liukuen muutoin kuin terien päällä. Jäätanssissa nostothan eivät nouse tuon miehen hartiatason yläpuolelle.
myös nostojen kesto on määritelty säännöissä. Jäätanssin tuomaristossa suomalaisista mukana ylituomarina Mika Saarelainen ja pistetuomarina Virpi Kunnas-Helminen. Ja tässä saadaan pisteet Yhdysvalloissa harjoittelevalle parille. Vapaatanssin pisteet 79-43, yhteensä 131-44. Ja tässä vaiheessa tietysti kilpailun kärkeen ensimmäisenä parina. Toinen Unkaria edustava pari ojentelee tässä matkalla ohjelmansa aloituspaikkaan. Leija Dotsi, Michael Albert Valdez. Leija 20-vuotias ja partnerinsa 22-vuotias. Vapaatanssin toinen askelsarja otteessa ja tässä nähdään yhden jalan askelsarja. Parin liikekieli mukailee miellyttävästi tätä Coldplayn musiikkivalikoimaa. Hyvin pehmeä ja rauhallinen tunnelma.
Hyvä onnistuminen näiltä unkarilaisilta. Kauden mittaan varmasti he vielä pystyvät voimakkaammin reagoimaan tuohon ohjelman loppuosan musiikin tempon vaihdokseen. Se oli jo hyvällä mallilla tänäänkin. Parin yhteistyöstä syntyy hyvin toimiva vaikutelma. Liikekieli on jo varsin viimeisteltyä. Ja ohjelma soljuu hyvin. Syyskuun kilpailussa Saksassa pari sai tästä vapaatanssista 76 pistettä ja kymmenyksiä päälle. Tänään he parantavat 80-75. Yhteispisteet 133-38 päihittävät edellä nähdyn toisen unkarilaisparin. Ja sitten Suomea edustavat Juka Orihara, Juho Pirinen, keväällä yhteistyön aloittaneet innokkaat, motivoituneet jäätanssijat tässä Espoon areenalla suomalaisyleisön edessä lähdössä 4 minuutin vapaatanssiin. Vapaatanssin 3 ensimmäistä elementtiä on sujunut Jukalta ja Juholta tyylikkäästi, linjakkaasti, toisiaan tukien. Hyvällä vauhdilla pyörii myös tämä piruetti. Erittäin viimeistellyt asennot molemmilla. It comes and goes.
2 hienosti sujuneen noston jälkeen vapaatanssin päätöksenä heillä koreografinen askelsarja. Hieno suoritus. On käsittämätöntä, miten lyhyessä ajassa tämä japanilais-suomalainen pari on löytänyt yhteisen sävelen sekä tekniikassa että ilmaisussa. Lyhyttanssissa sattui kaatuminen, joka varmasti jäi harmittamaan erityisesti Juhoa. Tässä vapaatanssissa asiat sujuivat mallikkaasti ja näin linjakkaasti, kuten tässä nostossa. On ilmiselvää, että parilla on syntynyt vahva luottamus toisiinsa ja heitä kannustaa valtava motivaatio. Tyytyväiset Juka ja Juho. Valmentaja Maurizio Margalion olemuksesta huokuu hiljainen tyytyväisyys. Tämä on parin jo 3. kansainvälinen kilpailu tänä syksynä. Heillä on vapaatanssista edeltävästä kilpailusta 99, tänään 95, 53, yhteispisteet 157, 72. Lupaava Suomea edustava uusi jäätanssipari. Seuraavana Venäjää edustavat Anastasia Spileva ja Grigori Smirnov. Anastasia 20-vuotias, Grigori 22. Omaperäinen paikallaan pyörivä nosto tässä ohjelman vaiheessa.
vahvaa tulkintaa tässä otteessa etenevässä askelsarjassa. Omaperäistä liikekieltä sisäisi tämä venäläisten Anastasia Shpilevajan ja Grigori Smirnovin ohjelma. Uskon tämän parin tulevaisuuden mahdollisuuksiin. Tämä koreografia mielestäni keskittyy enemmän tuohon ilmaisuun ja leikittelyyn, eikä sinänsä esimerkiksi tarjoa heille kovasti mahdollisuuksia tuoda esiin vauhtia. Mutta kuten sanoin, erittäin lupaava pari Venäjältä. Tässä esimerkkinä omaperäinen paikallaan pysyvä nosto. Ohjelma sisälsi myös paljon hiukan akrobaattisia liikkeitä, joista he hyvin selviytyivät. Tämän kaltaisia näin. Toiveikkaina ja yhteisvoimin odottaa pari tässä pisteitään. Heillä Lombardia Trophysta tältä syksyltä vapaatanssista 103. Tänään jonkin verran vähemmän, 97, 77. Yhteispisteet 165, 81 vievät heidät kuitenkin selvästi kilpailun johtoon. Juho Pirinen, Juka Orihaara, congratulations, onnittelut. Hieno suoritus myös vapaatanssissa. Juho, oletteko tyytyväisiä? No, ollaan todella tyytyväisiä tämän päivän suoritukseen, että varmaan parasta mihin tällä hetkellä pystytään. What's so special about you? People are talking about you. You get a very high score as long as you have been only together from spring. Yeah, I think I'm really energetic. Yeah. Yeah.
yeah, I think that's it. I have really like lots of power, and I think pretty much that's nice it. Dance. Yeah. Eli Juka kertoi, hänellä on energiaa ja tanssia, he ovat hyvin yhteensopiva pari. Juho, kuvaile sinä hieman teidän yhteistyötänne, mikä siinä on parasta? No, me kunnioitetaan toinen toisiamme, molemmat ollaan tosi rauhallisia ja ei ikinä tule oikeastaan mitään riitoja jäällä. Tosi sellainen yhteen hiileen pystytään puhaltamaan joka päivä ja se tuottaa tulosta. Kuinka korkealle uskot, että te voitte yhdessä päästä jäätanssissa, kun harjoitusta ja kilpailuja kertyy lisää? No ainakin tämän alun perusteella niin uskon, että ihan maailmanmestaruuskisa tasolle asti ja toivottavasti myös olympialaisiin joku päivä, mutta se vaatii totta kai Jukalta sit Suomen kansalaisuuden, mutta se ei ole tämän päivän asia vielä. How satisfied you are after Finlandia Trophy? Good, yeah. Free dance was really good. Short dance was good too. So I feel really, satisfied. I feel really good. Juka kertoo, että hän on hyvin tyytyväinen. Kaikki tuntui hyvältä ja suomalaisyleisö edessä oli mukava tanssia. Juho, missä teidän seuraava kilpailu on? Marraskuun alussa Riikassa. Tsemppiä sinne. Kiitos. Liettuaa edustavat 25-vuotias Alison Reed ja 27-vuotias Saulius Ambrulevicius. Heillä yhteistyötä takana joitakin kausia. Tästä alkaa heidän 4-minuuttinen vapaa tanssinsa. Vapaatanssin Twistle-sarjassa noiden pyörähdysten väliin voidaan sijoittaa askelia ja muita liikkeitä, kuten tuossa oli mielestäni oivaltavasti keksitty.
Liettuan parin 3. yhteinen kausi käynnissä. Mielestäni heidän työskentelystään näkyy selvästi keskinäisen luottamuksen ja yhteen luistelemisen ja tanssimisen kehittyminen. Ja tässä tuolla Twistle-sarjan keskellä ollut eräänlainen läpimeno. Jännite säilyi tässä ohjelmassa alusta loppuun asti. Ja tästä on hyvä jatkaa kautta eteenpäin. Kova jää helposti rikkoo liukuvissa elementeissä polven, niin kuin tässäkin on käynyt. Reed, Ambrulevicius saavat tästä vapaatanssista 97-72 ja yhteispisteet 168-33 vievät heidät venäläisten edelle kilpailun johtoon. Seuraava pari tulee Kanadasta. Junioreista aikuisten sarjaan siirtyvät 19-vuotias Marjorie Lajoie, 20-vuotias Zachary Laga. Viime kevään junioreiden maailman mestarit. Queenin
musiikkiin tehtyyn koreografiaan on löydetty oivaltavia liikkeitä ja omaperäisyyttä. Koreografiseen tanssinostoon päättävät nuoret kanadalaiset vapaatanssinsa, jolle täällä yleisö osoittaa villisti suosiotaan. Mielenkiintoinen koreografia, vaativa. Toistojen myötä kauden mittaan varmasti vielä ajoituksellisesti vahvistuu ja varmistuu. Hieno tulevaisuuden pari. Upeasti pysytään tässä vaikeassa yhden jalan nosto liikkeessä. Se lisää sen noston vaikeustasoa, jota tekninen paneeli tuolla tarkasti syynää. Hienoa eläytymistä kasvojen ilmeitä myöten. Syyskuun kilpailussa Saksassa tämä pari kolkutteli 110 pisteen rajaa vapaatanssissa ja tänään täällä jäädään hiukan alemmaksi 102,94, yhteispisteet 173, 69 vievät heidät tässä vaiheessa lähes 5 pisteen johtoon. Kiinalaiset Shiyu Wang, Xinyu Liu, 25-vuotiaat Kanadassa harjoittelevat pitkän linjan jäätanssijat lähdössä vapaatanssiinsa. Taustalla klassista musiikkia, Saint-Saënsin joutsen ja muuta sellomusiikkia.
Todella upea, vauhdikas nosto. Vaativa, loistava tulkinta tästä musiikista. Pahoittelen ennakkotiedoissa ollutta virheellistä musiikkitietoa. Aivan loistava Tchaikovskin musiikin tulkinta. Tämä pari on mennyt valtavasti eteenpäin. Vauhti on kasvanut, uskallus lisääntynyt, viimeistely parantunut. Läpi koko ohjelman kiinalaisparin tekemisestä huokui itsevarmuus. Tehtyjen toistojen määrä näkyy ja jo näin alkukaudesta ohjelma sujui sekä teknisesti että tulkinnaltaan mielestäni loistavasti. Kiinalaiset Wang Liu harjoittelevat Montrealissa, kuten monet nykyiset jäätanssin huippuparit olivat viime kevään MM-kilpailuissa 5 sijatoista, tänään 111.41 tästä vapaatanssista, yhteispisteet 183.09. Kilpailua jatkavat venäläiset Bettina Popova, Sergei Maskov. Bettina täyttää marraskuussa 23, Sergei on 24-vuotias. Myös heillä Queenin musiikkia, joka on ilmeisesti tämän kauden suosikki bändi.
toisen tulkinnan Queenin kappaleista. Pidin itse kanadalaisten koreografiaa oivaltavampana. Venäläisten Popova Moskovin valttina on vauhti. Joskus mielestäni liikkeiden ja tanssimisen ojennusten viimeistely siitä vauhdista ja innosta hiukan kärsii. Ja Tiinalta toivoisin vahvempaa tanssiasentoa ja ylävartalon kannatusta. Tässä mallikkaat viimeistelyt, hyvin ojennetut, huolitellut asennot tässä nostossa. Valmentaja Angelika Krylovan suojatit keräävät tästä vapaatanssista pisteitä 103-13. Yhteispisteet 175-24. Vievät heidät tässä vaiheessa toiselle sijalle. Kiinalaispari ohittaa venäläiset tässä vapaatanssissa ja päätyy siis korkeammalle lopputuloksissa. Ja tanssikilpailun huippuhetket ovat käsillä. Edessä Yhdysvaltain Madison Chock, Evan Bates.
loistokas egyptiläisteemainen vapaatanssi Yhdysvaltain Madison Chockilta ja Evan Batesilta. Viime kevään MM-kilpailujen 6. Todella upea kokonaisuus, jonka teeman he kantoivat alusta loppuun asti katsojan vangitsevalla tavalla. Tälle povaan loistavaa menestystä kauden mittaan tälle ohjelmalle. Erittäin hieno valinta, teknisesti viimeistelty ja hallittu. Pitkä ura ja yhteistyö näkyy näiden liikkeiden sujumisessa ja viimeistelyssä. Upeasti pysyi Evan tuossa linjaalissa kaarella, vaikka sitä siinä painonsiirrolla vaihdettiinkin. Vahva läsnäolo, alun vakavampi jännite ja tässä sitten ilmeitä myöten vapautunut ohjelman loppuosan rytmiin reagoiva tanssi. Upeaa kaarinojaa, viimeisteltyjä liikkeitä. Tätäkin yhdysvaltalaisparia luotsaa Montrealissa toimiva valmennustiimi. Vapaatanssista pisteitä tänään heille 119-46, yhteispisteet 198-26 ylivoimaiseen Finlandia Trophyn jäätanssikilpailun voittoon. Jäätanssikilpailun tulokset vielä tässä yhteenvetona. Yhdysvaltain Chock Bates ykkösinä, ansaitusti kakkosina Kiinan Wang Liu, jotka jättivät taakseen Venäjän Popova Maskovin. Suomen Juka Orihara, Juho Pirinen pitivät 7. sijansa. Madison Chock, Evan Bates, congratulations. Season has started and your program is already excellent. How is that? Oh, thank you so much. Yeah, we're very happy. We had a full summer to prepare this season. Last year our season was pretty short, so it was nice to have more prep time and we were able to get out earlier in the season and do Salt Lake City and be here in Finland, and it's a very good feeling. What about the team? It's like Egyptian. You like it very much yourself? Yeah, we like it very much. So the theme is that Maddie is a snake and that I'm a traveler in the desert who finds the snake. The snake comes to life. She's a beautiful woman / snake, and the dance just goes off from there. So we're really excited about this program. We feel it's really creative and brings something unique to the ice. Last year, World Championships, 6th place. What's your goal this season? Our goal is to show a lot of growth, and I feel like we're growing a lot and our skating has improved a lot since last season, and we're hoping to have a world medal this season and yeah, have a very successful year. Good luck for you. Thank you. Madison ja Evan kertoivat, että ensin tästä teemasta. Madison oli käärme ja Evan on tämmöinen matkailija, joka löytää käärmeen ja herättää sen henkiin ja tanssi kehittyy sitä myöten. He olivat erittäin tyytyväisiä tähän kauden avaukseen. Toki parannettavaa
aina jää, mutta heillä on ollut hyvä valmistautumisaika kesällä ja sen takia ohjelma on jo nyt kauden avauksessa näin hyvässä kunnossa. Viime vuonna he olivat 6. sijaan maailmanmestaruuskilpailussa ja nyt he haluavat osoittaa kehittyneensä, kasvaneensa parina edelleen. Mitali olisi tavoitteena. Maurizio Margaglio, you have a wonderful new Finnish couple, Juho and Jukka. Tell something about them. What's their strength? Well, they are fresh, new, and a lot of energy. So what we appreciate in them is that they really try and they do everything with the maximum of the heart. And I think the people is already feeling that, because they're a couple that wherever we did the first competitions in the season, everybody loves them and they give a very positive energy. So I think this is the best quality for them. They have really a lot of energy. How can they get so good scores already now? Well, I don't know. No, well, we know. We work very hard and they did a beautiful 5 months together. It's a very short time, so I think it's a young couple with a very, very nice perspective for the future, because in very few time they found a lot of unison and they have this fantastic quality. They can turn in both directions very, very quickly. They have a lot of speed across the ice and they are so able to entertaining the people. So I think this is something that they will use in the future a lot. Then the sad thing, Julia and Matthias, how worried are you about their situation? Well, I try not to be sad, because unfortunately this kind of things happens in a career. Of course, we are waiting Julia. She's already doing. Unfortunately, we cannot on the ice, but as soon as she will be on the ice, we will recover and we will try to finish the season in the best way. They're a great, great couple. They were so ready for the season. We were really expecting a lot from them. But now the good news is that we have other very, very nice couples, so we have a very good movement and we will be stronger than ever. Okay, thank you Maurizio. Eli Maurizio kertoi pareistaan, Jukasta ja Juhosta, tästä uudesta parista. Heistä yleisö on tykännyt heti. He ovat erittäin yhteensopiva pari, täynnä energiaa, hyvin vahvoja ja voimakkaita. Ja he ovat saaneet heti alusta asti hyviä pisteitä. 5 kuukautta on tehty täysillä töitä. He ovat saaneet hyvin yhtenäiseksi tekemisensä, mutta tuo energia ja valloittavuus, se on se, mikä yleisön ja tuomareihin on puraissut. Sitten hän kertoi toisesta parista, Turkila vs. Luis. Julia toipuu niskavammastaan ja kertoo juuri äsken meille, että nikama murtuma on kyseessä, tuli harjoitustilanteessa. Hetki menee vielä aikaa toipua. Julia kovasti haluaisi jo jäälle. He olivat erittäin valmiita tähän kauteen, mutta se kuuluu lajiin, valmentaja Margaglio kertoi. Nyt on toinen hyvä pari kirittämässä. Siinä mielessä tilanne näyttää hyvältä. Suomella 2 vahvaa paria Margaglion alaisuudessa. Näin saatiin taitoluistelun Finlandia Trophyssa jäätanssi päätökseen, mutta vielä kerran palataan tänään tänne. Upea naisten vapaa-ohjelma, sitä päästään seuraamaan TV2 kello 17.50. Nähdään silloin.